Jumalan siunausta ja rauhaa kaikille. On hyvä, että meillä tässä uudessa virsikirjassa on tuollainenkin kehoitus vielä, että nöyry tee jo parannus. Nimittäin uudesta raamattukäännösehdotuksesta tulee puuttumaan tällainen ilmaus. Tehkää parannus, muutetaan toiseen muotoon. Tällaista ei tule ilmeisesti siinä olemaan. Mutta jääpähän virsikirjaan kuitenkin tuo kehoitus nyt vielä. Siihen nimittäin etsitään jotakin mielen muuttumista ja kääntymistä. Ja nehän tietysti myöskin osaltaan kuvaavat tätä, mutta tuo termi tehkää parannus tulee aika lailla uudesta raamatun käännöksestä. Saattaa tulla tilanne, että se katoaa kokonaan. Se olisi vähän sellainen murheellinen asia, näin ajattelisi. Pyydetään siunausta nyt yhdessä. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että jälleen veljinä saamme täällä ja sisarina olla paikalla Jumalan sanan kuulossa. Herra, me pyydämme sitä, että tuon Lassi veljenkin sanan, mitä hän sai sydämelle, Herra oli hänelle puhunut ja meille jakaa. Sekin saa vaikuttaa meissä parannuksen mieltä ikävää Herran puoleen, syntien saamisen ikävää ja myöskin uskoa Jeesukseen, Kristukseen. Uskoa, että minullekin kuuluu tuo Jeesuksen veren kautta tullut lunastus, sovitus. Saan sen omistaa ja saan uskoa syntini anteeksi. Herra, kiitos siitä, että tämäkin aihe, joka nyt meillä tänään tässä jatkossa on esillä, saisi pieneltä osalta avautua meille. Tee, Herra Jeesus, tällainen armon ihme. Tee tämä ihme minussa ja tee meissä kaikissa. Aamen. Kun puhutaan Jumalasta parantajana, niin tuli tuo sana mieleen, jonka Herra Jeesus itse sanoi, joka on nähnyt minut, on nähnyt Isän. Kun ajattelemme teemaa, niin silloin ilman muuta tulee mieleen Jeesuksen toiminta. Lueskelin hiljattain hyvää kirjaa. Perussanoman kustantamana on hiljattain ilmestynyt norjalaisen Eivind Andersenin Jeesuksen sielun hoidossa. Kun näette tuon perussanoman nimen, niin veljet tiedätte, että on kysymys Suomen Raamattopiston kirjoista ja kustannustoiminnasta. Jeesuksen sielun hoidossa Andersen kirjoittaa, kun kristitty on hätätilanteessa ja tarvitsee apua, voi jokin lupaus Jumalan sanassa näyttää niin kuin muruselta. Tosiasiassa se ei olekaan enempää, kun ajattelemme, miten vähän oikeastaan ymmärrämme Jumalan sanasta. Suuri usko kiittää ja ottaa vastaan Jumalan lupauksen vaatimatta suuria ihmetekoja, suuria tunteita tai muuta poikkeuksellista. On arveluttava oire, jos kristitty alkaa etsiä ihmettekoja ja sensaatioita ja suuntautuu epätavallisiin asioihin. Sellaisten arvellaan olevan merkki suuresta uskosta. Mutta todellisuudessa tilanne on päinvastainen, kirjoittaa tämä norjalainen veli. Kun puhumme Jeesuksesta parantajana, tämä näkökulma on syytä ottaa huomioon. Rukoilemme sitä, että nytkin saisimme murusia Herran sanasta. Joku väsynyt saisi uutta voimaa, joku masentunut saisi uuden virvoituksen ja elämän suunnan. Psalmissa 113 kysytään, kuka on niin kuin Herra meidän Jumalamme, joka korkealla asuu ja katsoo syvälle taivaassa ja maassa?
Hän, joka tomusta nostaa alhaisen, korottaa loasta köyhän, asettaaksensa hänet ruhtinasten rinnalle. Luther saksankielisessä käännöksessä sanoo tuo loka-sanan kohdalla vähän sellaisen ruman sanan. Se olisi vähän niin kuin tuollaisella P-kirjaimella alkava kasa, mutta minä käytän vähän laimeampaa sanontaa. Köyhä korotetaan lantakasasta. Kyseinen kasa ei ole miellyttävä paikka. Monille veljille karjan hoito on tuttua. On joutunut siirtelemään lantakasoja välillä navetassa ja välillä pellolla. Lutherkin sanoi, että se on parasta terapiaa, kun hän kirjan lukujen välillä saa aina siirtyä sitten pellolle lantakasaa käsittelemään. Siellä stressit häipyvät. Ehkä se olisi tämän päivän papeille hyvä neuvo, mutta mistäpä ne lantakasat löytyy? Saattaisi olla hyväkin terapian muoto, kun kaikenlaista tällaista kehotusta annetaan, miten stressit häipyvät. Meillä kotona oli juhlapäivä, kun kotiin tuli lehmä, saatiin lehmä. Heikki veljeni varmaan muistaa, kun lehmä tuli taloon ja sitten minun tehtäväni oli kuljettaa tätä lehmää siten, että isä oli narussa siellä pääpuolessa ja minä sitten piiskan kanssa huiskuttelin takana ja näin sitä lellikkiä vietiin kesälaitoon. Kerrankin tapahtui niin, että saimme tämän ammun, eli lehmän, turvallisesti laidunmaalle. Se matka oli aika pitkä sinne niemeen, laidunniemeen. Hyvin vaikeita polkuja pitkin kävelimme. Ja eikä tuo lehmä aina niin suorassa ojennuksessa kulkenut, vaan siinä oli joskus vähän hankalaakin. Ja kun olimme saaneet tuon lehmän sinne laidunmaalle, niin sitten palasimme isän kanssa niitä samoja polkuja monta kilometriä takaisin kotiin ja olimme ruokapöydässä, kun pihalta kuului ääni. Ammu! Ammu! Kesälaitumelle viety lehmä olikin joutunut suureen kotiikävään. Ja kun tarkastelimme kyseistä ystävää, ja sillä ystäväksi tuollainen lehmä voi muuten tulla, oletko veljet havainnut, että kun oikein kauan kotieläintäkin hoitaa, se voi olla vaikka lehmä tai hevonen, niin se on kuin paras kaveri. Ja niin lellikki oli palannut sieltä laidunmaalta kotiin ja meillä oli tomera äiti, joka pisti vähän vipinää poikiinkin. Ja äiti sanoi, että nyt sitten miehet lähdette suoraan sinne takaisin viemään lehmää sinne laitumelle. Kai me hieman purnasimme siinä, että kun juuri oli homma hoidettu, niin takas piti lähteä niitä vaikeita polkuja pitkin. Tämä tapaus lapsuudesta on minulle puhunut paljon asenteesta Jumalaan nähden. Kun Herra saa synnyttää meissä ikävää ja kaipausta Jeesuksen puoleen, on se niin väkevä voima, että se raivaa tien korpeen läpi piikkilanka-aitojen esteitten, jotka näyttävät aivan ylipääsemättömiltä. Kun on kysymys Jeesuksesta parantajana, Raamatun evankeliumit ovat tulvillaan esimerkkejä ihmisistä, jotka sairaus, ruumiillinen tai henkinen, psyykkinen vamma ajoi Jeesuksen luo. Erittäin elävä tapaus ja kuvaava tapaus on tämä Markuksen evankeliumin luvun 5. Jos teillä on siellä raamattuja mukana, niin ihan voisimme yhdessä sitä katsoa. Markuksen evankeliumin luku 5. Jakeesta 22. Markuksen evankeliumin luku 5 ja jakeesta 22.
niin tuli muuan synagogan esimies nimeltä Jairus, lankesi hänet nähdessään hänen jalkojensa juureen, pyysi häntä hartaasti ja sanoi, pieni tyttäreni on kuolemaisillaan. Tule ja pane kätesi hänen päällensä, että hän tulisi terveeksi ja jäisi eloon. Niin hän lähti hänen kanssansa ja häntä seurasi suuri kansan paljous ja he tunkeutuivat hänen ympärilleen. Siellä oli nainen, joka oli sairastanut verenjuoksua 12 vuotta ja paljon kärsinyt monen lääkärin käsissä. Kuluttanut kaiken omaisuutensa saamatta mitään apua, pikemminkin käyden huonommaksi. Tämä oli kuullut Jeesuksesta ja tuli kansan joukossa takapäin ja koski hänen vaippaansa. Sillä hän sanoi, kunhan vain saan koskettaa edes hänen vaatteitaan, niin tulen terveeksi. Ja heti hänen verensä lähde kuivui ja hän tunsi ruumiissaan, että oli parantunut vaivastaan. Ja heti kun Jeesus itsessään tunsi, että voimaa oli hänestä lähtenyt, kääntyi hän väkijoukossa ja sanoi, kuka koski minun vaatteisiini? Niin hänen opetuslapsensa sanoivat hänelle, ja sinä näet kansanjoukon tungeskelevan ympärilläsi ja sanot, kuka minuun koski? Mutta hän katseli ympärilleen nähdäksensä, kuka sen oli tehnyt. Niin nainen pelkäsi ja vapisi, koska hän tiesi, mitä hänelle oli tapahtunut. Tuli ja lankesi maahan hänen edessänsä ja sanoi hänelle koko totuuden. Mutta Jeesus sanoi hänelle, tyttäreni, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Mene rauhaan ja ole terve vaivastasi. Siinä on aivan kuin kaksi tapausta päällekkäin Jeesuksen toiminnan vaiheissa. On tämä Jairus, synagogan esimies, seurakunnan johtaja, juutalaisen seurakunnan johtaja. Hän tulee nyt Jeesuksen tykö ja kertoo, että pikku tytär on niin vaikeasti sairaana, että on vaara, että hän kuolee. Tule ja pane kätesi hänen päällensä. Tässä on varmasti yksi seikka, joka meitä puhuttelee. Tuo synagogan esimies oli nähnyt, miten Jeesus parantaa sairaita pannen käden sairaan päälle tai sen kipeän kohdan päälle. Ja hän ajattelee, että kun Jeesus vain käden päälle panee, niin kyllä se sairas siitä paranee. Mutta myöhemmin tuota tekstiä en niin pitkälle lukenut. Käy kyllä selville, että Jairuksen tytär ei parane juuri sillä tavalla, että käsi pannaan päälle, vaan jotain muuta. Muulla tavalla tämä asia hoidetaan. Mutta sitten tämä nainen, joka tähän väliin aivan kuin tulee Jeesuksen toiminnassa, on nainen, joka on 12 vuotta ollut sairaana, kärsinyt monen lääkärin käsissä ja koko omaisuus on mennyt tohtoreille, sen aikaisille lääkäreille. Ja siinä hän on kuullut Jeesuksesta, näin sana sanoo. Hän on kuullut, että Jeesuksen toiminnan kautta sairaita on parantunut. Hän on julistanut synnit anteeksi ja monet ovat päässeet sisäiseen vapauteen Herrassa. Mutta me näemme, että vapahtajan ympärillä on siinä joukko miehiä ja ehkä naisiakin. Ja varmaan on niin, että nämä opetuslapset ympäröivät Jeesusta joka paikassa. Nythän Amerikan presidenteillä on turvallisuusmiehet, eli gorillat, sellaiset isokokoiset miehet, jotka ovat luvanneet tosi tilanteessa heittäytyä vaikka presidentin eteen ja ottaa luotisuihkun omaan kehoonsa ja näin pelastaa presidentin henki. Joskus kun tätä tekstiä lukee, niin jotenkin kokee tämän, että siinä on hirvittävässä sisäisessä tuskassa ja ehkä ulkonaisessakin tuskassa oleva naisparka. Hän on miettinyt, että millä tavalla Jeesusta pääsisi lähelle. Mutta siinä on niitä opetuslapsia sitten ja kaikkea muuta kansaa, isokokoisia miehiä. Opetuslasten pituuksista ei Raamattu kerro, että oliko Pietari pikkumies
Sakkeuksesta kerrotaan, että hän oli pieni mies ja kiipesi ketterästi puuhun, mutta näiden muiden koosta, ruumin koosta ei sitten mainintoja juuri ole. Ja hän ei sitten millään oikein tajua, että millä tavalla Jeesusta sitten pääsisi lähelle, kun nämä turvallisuusmiehet ovat ympärillä siinä niin, ettei tavallinen kansa pääse Herraa sitten koskettamaan. Eräässä toisessa evankeliumin kohdassahan kerrotaan, että tuo nainen sieltä jostakin jalkojen välistä sitten sujahtaa sinne Jeesusta lähelle ja koskettaa Jeesuksen vaipan tupsua. Matteus ei sitä tässä yhteydessä tee. Kerro tällaista yksityiskohtaa, mutta ilmeisesti eiköhän kysymys ole aivan sama tapaus, näin luulisi. Tänä päivänä voi olla ihan samalla tavalla, että Jeesusta ympäröi ihmisten joukko, joka on hengellisesti hyvin voiva ja tulee erinomaisesti toimeen Jumalansa kanssa ja näissä hengellisissä asioissa on pitkälle pyhittynyt joukko. Ja sitten on näitä naisparkoja, jotka ovat, ja miesparkojakin, jotka ovat halukkaita saamaan avun, mutta hengellisten turvallisuusmiesten joukko ympäröi Jeesuksen tänäänkin niin, etteivät kurjat syntiset pääse lähelle. Siinä voi olla joku pappikin lipereineen siinä touhuamassa ympäri. Liperit sen kun vilkkuu siinä vaan. Ei pääse lähelle. Kun olen joskus tästä maininnut hyvän esimerkin, nuorena pappina olin menossa pitämään rippikoulua sillä naapuriseurakunnassa. Salkun kanssa kuljin siinä, kun oli kesäinen kaunis päivä. Kirkkoa lähellä oli siinä sellainen torppa, mökki, ja mökki oli hyvin lähellä sitä tietä. Ja kun menen siinä salkkuni kanssa, ja ilmeisesti jonkun verran papillisen ihmisen näköisenä, niin kolme miestä on siellä pihakeinussa, mökin pihalla, ja sieltä kun kuljen ohitse, niin yksi karjasi, että hei pappi, tulepas tänne. Minä käännyn ympäri ja katson, niin yksi pojista kipittää sisään, mutta kaksi jää istumaan pihakeinuun ja sanoi, että nyt kuule, kun sinä olet tänne tullut uutena miehenä, niin meidän täytyy antaa pienet säännöt sulle heti tässä. Että kuule, muista nyt, että kun se posti on tuolla, tiedäthän sinä, että postitoimisto on tuolla. Me yleensä kuljemme pappilan pihan läpi siitä, koska se on suorin tie. Että älä pane mitään kieltotauluja sitten sinne ulkorakennuksen nurkalle, niin kuin se edellinen pappi panee, että läpikulku kielletty. Nimittäin sä hyvin näet, että tästä pääsee suoraan kirkkoon, mutta kun se pani sen kieltotaulun sinne, niin sen jälkeen se kiersi puoli kilometriä tuolta noihin kirkkoon, sanoi toinen miehistä. Ja näin me sovimme sitten, että en pane mitään kieltotauluja ja minä saan kulkea tästä suoraan ja pojat saavat mennä postiin meidän pihan kautta. Tuon keskustelun jälkeen näistä veljistä tuli minulle hyvät kaverit. Niitä nyt pidettiin ehkä vähän laitapuolen miehinä ja viinaakin jonkun verran aina naukkailivat siinä. Mutta ne keskustelut, joiden kautta nämä veljet minua opastivat nuorta miestä, ne ovat jääneet kyllä niin mieleen, että niistä ei koskaan pääse irti. Yksi selitti sitten, että mä kysyin, tai jotenkin annoin ymmärtää, että voisiko nyt niin kuin sanankuuloon tulla, kun on 50 metriä kirkkoa tai korkeintaan 100. Ei, mutta me katsomme aina sieltä verhon takaa, kun ne sinun lampaasi menevät, niin ne menevät noin pystynenäisinä ja ovat niin kauhean tärkeän ja arvokkaan näköistä. Emme me voi tulla tällaisessa pihkaisessa purseerossa sinne kirkkoon, kun siellä on ne ihmiset niin kauhean hienoja. Oli veljen vastaus. Mutta sitten erään kerran yksi näistä veljistä, joihin olin tutustunut, vähän näin erikoisella tavalla. Kun meillä oli diakoniapiiri pappilassa ja minä olin siinä sitten eteisessä vastaanottamassa ja vaatteita pantiin naulakkoon ja sitten ajattelin, että ei taida ketään enää tulla, että voidaan tilaisuus aloittaa. Mutta kulukohan 5 minuuttia, niin sieltä kolisee paikat ja joku tulee vielä.
kysyi multa veli, että kärsisköhän kuule tänne tulla. Oli sellainen nuhruinen lippalakki, ottaa sen päästänsä ja pihkainen pusero, oli metsätyömiehiä. Että kärsisköhän tänne tulla. Ottaa jakkaran siitä ja menee sitten erään hienon rouvan, joka jolla tietynlaiset hajut, jota ympäröi siis tällaiset, siis hyvät hajut. Siis nämä tällaiset hajuvedet. Hajuvesillä oli niin kuin ehostanut itseänsä. Ja menee sitten hänen viereensä siinä ja panee sen pihkasen lakkinsa sitten siihen jakkaran alle. Ja jotenkin hauska tilanne. Katselee ympärille, että on täällä porukkaa näin hienon näköistä väkeä. Ja tällainen tukijätkä tulee tänne nyt sitten että hartaiden keskelle. Kyllä mä jotenkin sillä hetkellä tajusin, että me ollaan niin kuin näitä Jeesuksen ympärillä olevia turvallisuusmiehiä, koko tämä porukka, papista lähtien. Jos joku syntinen, joku sairas, joku avuton haluaa tulla Jeesuksen tykö, niin nämä turvallisuusmiehet pitävät huolen siitä, ettei tämä kurja syntinen uskaltaudu meidän porukkaan. Ettei vain tämä seurakuntaelämä usein ole juuri näin paikallisseurakunnissa, niin siellä meillä kuin muuallakin. Nämä arkamieliset ihmiset, ehkä sairaudenkin murtamat ja synnin sairauden murtamat ainakin, he joutuvat etsimään sellaista rakoa, että mistä pääsisi Jeesusta koskettamaan. Kun ne on niin kauhean hartaita ja jumalisia ne ihmiset. On hyvä, että tietysti on näitä vielä. En sitä vastusta sinänsä, mutta hyvähän se on. Mutta ajattelen vain, että tällainen tavallinen avuton ja hengellistä kieltä osaamaton ja tällainen rehellinen etsijä, monenlaisen vaivan vaivaama ihminen, onhan sitten mies tai nainen. Niin miten hän uskaltautuu tänään meidän hartaiden jumalisten ihmisten keskellä ja piirin? Sitä joutuu kysymään. Oikein tiedän, mä muistan, että yritti, kun rukoukset oli, niin hän oikein tiedä, että miten se pannaan ne kädet. Hän katsoi oikein siinä, miten, että pannaanko se noin vai ei osannut oikein panna käsiensä ristiin. Tai ei ne tainnut mennä, kun ne oli niin turvannut kovassa työssä. Oli niin nivelet vähän turvoksissa, ettei jätkän kourat mennyt oikein rukouksessa. Jotenkin piti noin vaan siinä sitten. Kyllä minua opetti nuorta miestä tämän veljen olemus ja hänen asenteensa näihin uskon asioihin. Siinä oli jotain rehellisyyttä ja aitoutta. Ja ajattelen, että tänä päivänä heitä varmasti meidän keskellämme näitä on. Näitä arkoja sydämiä, ovat he sitten miehiä tai naisia, jotka ovat kuulleet Jeesuksesta ja yrittävät lähestyä syntisten vapahtajaa. Mutta heti tulevat nämä turvallisuusmiehet ja ei, me varjelemme tätä vapahtajaa täällä näin. Älkää tulko, rapasakki, liian lähelle. Älkää tulko. Siinä on nämä turvallisuusmiehet heti ympärillä. Mutta kun tämä nainen, hän on saanut ikävän, hän on saanut halun, minun täytyy päästä Jeesusta liki. Minun täytyy päästä Herraa koskettamaan. Niin hän jostakin välistä, niiden turvallisuusmiesten jalkojen välistä syöksyy sinne maahan. Näin mä näkisin tämän tilanteen. Ei tämän tekstin mukaan, mutta jossain muualla evankeliumissa se kerrotaan. Ja Jeesuksen vaipan tupsu, se ehkä vetää vähän maata, niin sinne kiinni. Siitä kiinni. Ja voimaa tulee, on niin kuin voimajohtoon olisi tarttunut. Herrasta Jeesuksesta virtaa voima. Ja Jeesus itsekin tuntee ja kokee, että nyt lähti voimaa hänestä. Tästä tekstistä käy ilmissä. Näitä ystäviä, näitä sisaria, näitä veljiä on meidän keskellämme. Ja tänään täällä, näillä miesten päivillä, uskon näin, että täällä on joku sellainen veli, joka on kokenut, että nämä gorillat, nämä hengellisesti lihaksekkaat turvallisuusmiehet Jeesuksen ympärillä, ovat tähän saakka pystyneet varjelemaan Jeesuksen niin, ettei ole päässyt häntä koskettamaan. Mutta jospa tämä päivä ja nämä päivät saisi jollekin ystävälle olla päivä, jolloin
saa aivan heittäytyä sinne Jeesuksen jalkoihin, että jos siellä tupsu olisi vetämässä maata. Ja kun saa pikkusen tupsustakin, niin voimaa lähtee. Eräs veli, joka oli näitä laitapuolen kulkijoita, joita me helposti osoittelemme sormella, pantiin todistamaan sitten, ja tämähän on ehkä klassinen tapaus, ja on joku muukin sen kuullut. Hän siinä sitten plerasi, oikein puhekin oli kirjoitettu siinä jotakin paperille, mutta se taisi unohtua sinne penkkiin ne paperit, ja tulee sitten todistajan paikalle, ja ei lähde sana suusta, ja ihmiset katsoo, no mitäs tuo mies nyt tonne oikein tulee, kun ei puhu mitään, ja voimaa on! Ja menee takaisin istumaan. Se oli hänen saarnansa. Hän oli kokenut, että voimaa on. Teksti ei ollut pitkä eikä monimutkainen, mutta yksinkertaisesti mies oli päässyt koskettamaan Jeesuksen vaipan tupsua ja se riitti. Voimaa on. Eikö se ole, veljet, sisaretkin, kun paikalla on, pitää aina huomioida. Eikö se ole ihmeellinen asia, että tämä Kristus kulkee täällä meidän keskellämme ja hän on nyt sanassa täällä meidän keskellä. Jumalan sanassa. Ja kun tämä sana alkaa elää ja siihen saamme tarttua, heittäytyä sen sanan varaan, sen pienen sanan varaan, voimaa tulee sanasta. Se voi olla tuolla rippikammiossa, kun joku tiliänsä tekee taivaallisen isän edessä. Ja toinen avuton siinä julistaa Jeesuksen sovintoveressä ja nimessä synnit anteeksi, vapauteen ja ilon ja rauhaan asti, vaikka tässä muodossa. Se yksi pieni sana, jonka se toinen kuiskaa ja siihen saa omistaa sen kohdallensa. Alkaa hiljainen kiitos tuolta sydämestä pulkua. Joskus se vähän nousee niin kuin korkeammallekin, mutta silloin kun se on oikein aitoa, niin eikö näin, veljet, ole, jos olemme sitä elämässämme kokeneet? Aitona se tulee jotenkin syvältä, se tulee väkevästi. Kiitos Jeesus verestäsi, kiitos Jeesus syntien anteeksi saamisesta. Ja kun tuli uskoa herätykseen, se oli näitä seutuja, ne parannuksen tiet, kun Urho Muroman saarnaa kuuntelin. Olen maininnut, kun veliä istui pitkä jono siinä vanhan raamattopiston salissa. Katselin, kenen kanssa uskaltaisi mennä. Ei ainakaan Muroman kanssa. Pelotti nuorta miestä. Ei häntä olisi kyllä tarvinnut ollenkaan pelätä. Mutta minua pelotti. Jaatu Eino Honkanen. Ei. Smartti Häkki. Mutta saarni vaara katsoi. Hyvin laupiaasti minne. Mä ajattelin, että tuossa on veli, jonka kanssa uskottaa. Ja niin uuras veljen kanssa saimme mennä rippikammioon ja saimme tilittäytyä sen. Mitä parannuksen ensimmäisiä askeleita? Se on ihmeellinen asia, veljet. Kun Jumala tekee sellaisen ihmeen, että syntyy niin ikävä, että läpi piikkilanka-aitojen, vaikka vähän haavoja tuli, niin kuin Lellikilläkin utareissa oli sellaisia haavoja, kun se oli rassukka, se oli uinut sieltä järven kautta. Me pistettiin kyllä aika pitkälle piikkilankaan, mutta niin vaan oli tarttunut jostakin kiinni utareeseen ja verissäänhän se sieltä tuli. Joskus kun me Herraa etsimme, niin me joudumme aivan verissä päin etsimään tätä asiaa. Mutta kun Jumala synnyttää ikävän ja kaipuun, että haluan saada syntini anteeksi, haluan, että taivaan isä saa tehdä ihmeitä tässä asiassa nyt. Me saamme myöskin tämän muistaa, että Jeesus on sairauden parantaja. Täällä on sitten se hyvä kohta, joka tähän liittyy hyvin elävästi, on tämä Jaakobin kirjeen kohta, joka on kuvaus kokonaisvaltaisesta pelastumisesta, ei ainoastaan ruumiin parantumisesta, mutta myöskin sielun pelastumisesta. Jaakobin kirjeen kohta. Heikki Koskinniemi on kääntänyt tämän Jaakobin kirjeen uuteen Raamatun käännösehdotukseen. Hän sanoi, että
hän teki pohjatyön, mutta se komitea sitten teki oman työnsä ja siitä hän ei osaa sanoa yhtään mitään. Mutta meidän tekstissämme tänä päivänä tämä Jaakobin kirjeen luku 5 jakeesta 14 kuuluu. Jos on jälleen Raamatut siellä teillä ystävät esillä, me voimme vähän yhdessä sitä katsoa. Jairuskin muuten sai avun siellä, kyllä te tiedätte sen, tämän synagogan esimies, tytär sitten ihmeellisiä teitä pitkin. Isä sai tyttärensä takaisin, jäi tuossa äsken mainitsematta, tämä on tuttu, että en viitsi sitä siinä yhteydessä. Mutta tässä Jaakobin kirjeen luku 5 ja kestä 14. Jos joku teistä sairastaa, kutsukoon tykönsä seurakunnan vanhimmat, he rukoilkoot hänen edestään, voidellen häntä öljyllä Herran nimessä. Uskon rukous pelastaa sairaan, Herra antaa hänen nousta jälleen. Jos hän on syntejä tehnyt, niin ne annetaan hänelle anteeksi. Tunnustakaa siis toisillenne syntinne, rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Vanhurskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Elias oli ihminen, yhtä vajavainen kuin mekin. Hän rukoili rukoilemalla, ettei sataisi. Ei satanut maan päällä 3 vuoteen ja 6 kuukauteen. Hän rukoili uudestaan ja taivas antoi sateen ja maa kasvoi hedelmänsä. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljon. Siinä on tavattoman käytännöllinen ohje silloin, kun me olemme sairaita. Aivan käytännöllinen ohje. Jos joku meistä sairastaa, ehkä täällä on jollakin veljellä joku sairaus, on uskoon kyllä päässyt, mutta Jumala on sallinut sairauden koulua. Niin tässä on lupauksen sana tällaista ystävää varten. Jos joku teistä sairastaa. Muuten siinä on alkukielessä, olen joskus vähän sitä tutkiskellut, siinä on sana, joka merkitsee, jos joku teistä on kuoleman sairaana. Olisiko se joku kamno vai mikä se sana siinä oli? Jos joku teistä sairastaa kuoleman sairaana, kutsukoon tykönsä seurakunnan vanhimmat. Siis kysymyksessä ei ilmeisesti ole joku pieni flunssa tai ripuli, joka menee päivässä ja kahdessa ohi, se menee luo ja sen parantaa pikkuhiljaa. Ei meidän nyt tarvitsisi heti säikähtää ja ihme parantajia siihen kutsua. En näkisi näin. Otetaan fortaalia. Siitä menee pikkuhiljaa. Mutta kysymys tässä onkin tällaisesta hyvin vakavasta sairaudesta. Hän antakoon tuo sairas vinkin, merkin seurakunnan vanhemmille, siis niille joihin veljiin tai sisariin, ne voi olla myöskin sisaret rukoilemassa tässä mukana, seurakunnan vanhimpiin, he tulkoot tämän sairaan luo. Huomaatteko, tässä on tällainen kaipuu ja ikävä ensin. Nythän tätä parantajatoimintaa harrastetaan niin, että nämä parantajat aina menevät sairaiden luo. Oletteko pannut merkille? Siis oikein etsitään, että mistä päästäisiin. No, voisi hyvä tarkoituskin olla, mutta tällä kohtaa Raamattu sanoo, että tuo sairas tuntee itse ikävää ja kaipuuta tämän asian hoitamiseksi. Ja he rukoilevat hänen edestään voidellen häntä öljyllä Herran nimessä. Meillähän on kirkossamme jopa kaava. Tämän asian hoitamiseksi. Ei varsinaisesti kirkkokäsikirjan kaavana mutta piispojen lähettämänä sellaisena kaavaohjeena. Ja siinä taisi olla juuri tämäkin kohta mainittu, juuri tämä Jaakobin kirjeen kohta. Öljy on sitä näkyvää Jumalan lupauksen sanaa, jos sanomme, että kasteen vesi tai ehtoollisaineet, leipä ja viini, Jumalan sana, yhtyneenä, siinä tulee tämä sakramentti. Tässä tuo öljy, näin ymmärtäisin, edustaa juuri tätä puolta. Se on niin kuin uskon vahvistamiseksi tämä aine tässä.
Näin ymmärtäisin. Ja sitten kun uskon rukous rukoillaan sairaan puolesta, Herra pelastaa sairaan. Tuo sana, kreikankielinen sana tässä yhteydessä, tuo pelastaa sana, on kokonaisvaltainen, jossa on alkuperältään se merkitys, että ihminen viedään hyvin ahtaasta paikasta avaraan tilaan. Sidottu pääsee vapauteen. Se merkitys siinä on tuossa pelastaa sana. Se voi olla myöskin kuvausta sielun vaivoissa olevan ihmisen kohdalla tämä. Kun Jumalan laki on koskettanut väkevästi omaa tuntoa, ja kun Jumalan laki koskettaa, niin kyllä me, jotka olemme ehkä jotakin tästä elämässämme kokeneet ja todeksi eläneet, Jumalan laki ja Jumalan sana puhuttelevana, parannukseen kehoittavana, ehkä tuomion sanana, josta Lassi-veli äsken puhui, koskettaa tuntoa, niin tämän tunnon tuskan alta ei millään kepulikonstilla pääse. Ei millään pääse. Vaikka seisos päällänsä, heittäisi voltteja, menisi vaikka rakettiin ja kuuhun, pahaa omaa tuntoa ei saa pois millään ihmisten. Minä olen jonkun verran innokkaana kyllä lukenut esimieheni tekstiä tässä. Pappeinakin saatamme helposti mukautua tämän maailmanajan mukaan ja ikään kuin sokaistua moraalisissa kysymyksissä. Ei tiedosteta Jumalan pyhien käskyjen rikkomisen vakavuutta. Syntiä ei koeta synniksi. Ei nähdä, että aviorikos todella on aviorikos kuudennen käskyn rikkomista. Itse ei nähdä sitä, minkä muut näkevät. Tällainen vaara kasvaa samassa määrin kuin kanssakäyminen Jumalan kanssa heikkenee ja harvenee. Mutta siellä, missä usko on vakavan kilvoituksen asia, oma tunto pysyy valveilla, jolloin saatamme paremmin varjeltua itsepetoksen vaaroilta. Vaaliessamme uskon elämäämme Jumalan pyhä laki siis selkenee meille, mutta myös evankeliumi, ja se on avioliittojemme kannalta yhtä tärkeää. Ja sitten Wikström jatkaa näin. Mutta me ihmiset, me papit mukaan lukien, olemme valitettavan taitavia käyttämään tätä evankeliumia väärin, varsinkin silloin, kun meidän pitäisi löytää jokin puolustus harha-askelillemme sekä Jumalan että itsemme ja muiden ihmisten edessä. Kiusauksen hetkellä turvaudumme helposti ajatukseen meidän ihmisten yleisestä ja yhteisestä synnillisyydestä ja elämän raadollisuudesta. Kaikkihan ovat syntiä tekemässä ja samassa määrin Jumalan armosta ja anteeksi antamuksesta riippuvaisia. En muuten ole tällaista tekstiä piispoilta kuullut, olen kirkkohistoriakin lukenut, niin tämä taitaa olla kyllä tässä lajissa kyllä ensimmäinen. Ei se nyt meitä 300 arkkihiippakunnan pappia varmasti yksin ole tämä teksti nyt tarkoittamassa. Kyllä me ollaan syntisiä miehiä ihan varmasti, mutta tällä arkkipiispan puheenvuorolla oli kyllä, näin ymmärtäisin, tähtäimenä vähän suurempi joukko. Sana paikallaan. Meidän on syytä muistaa, että veliltämme piispoilta myöskin tällaista tekstiä tulisi tulevaisuudessa lisää. Tarvitaan lain saarnaa, joka sattuu tuntoon ja pistää meidät ahtaalle. Eli tuossa voi olla myöskin kysymys sielun vaivoista, näin olisin ymmärtämässä, tämän ruumiin sairauden ohella, koska tuo pelastaa-sana on kokonaisvaltainen. Ei ainoastaan syntien anteeksi saamista, tai ei ainoastaan ruumiin parantumista, vaan nimenomaan kokonaisvaltainen ihmisen pelastuminen on kysymyksessä. Ja Herra antaa hänen nousta jälleen, jos on. Siinähän se on muuten sanottukin. Miten? Mä oon lukenut tuota tekstiä niin, että en huomannut ollenkaan. Jos hän on syntejä tehnyt, ne annetaan hänelle anteeksi. Eikö siinä ole sanottu? Kyllä on kummasti muuten lukenut tuon tekstin, kun en ole nähnyt tuota aikaisemmin. Luetteko te muuten toiset tällä tavalla raamattua, ettei sitä huomaa, että mitä siihen on kirjoitettu? Ihan käy näin mulle kyllä ihan täysin tässä. Ja sitten on tuo ihan käytännöllinen neuvo. Tunnustakaa toisillenne syntinne. Rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte,
Vanhurskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Vanhurskas sana on hyvä muistaa, että se ei ole vain vanha ja hurskas ihminen, jonka rukous jotakin voisi, vaan armahdettu Jumalan lapsi, joka on Kristuksen veressä saanut syntinsä anteeksi. Kun hän rukoilee, niin siinä on alkukielessä sanotaan, että tuo rukous tekee väkivaltaa, sanoo muun muassa eräs ranskalainen käännös. Tuo rukous tuo voimaa, voittaa, tekee väkivaltaa. Ja sitten ihana kohta tämä Eliaksen kohta, kun sanotaan, että hän oli ihminen. Ja sanotaan, että oli vajavainen. Ja siinä tuo ranskalainen käännös sanoi, että Elias oli himoissa samanlainen kuin mekin. Tai intohimoissa. Oli ilmeisesti lihan puolesta hyvin vajavainen ja kiusattu ihminen tämä Elias. Tässä mielessä tuo sana vajavainen. Armahdettu syntinen. Jumalan armon tähden jo ennen Golgataa. Mutta hän oli siinä mielessä vajavainen, että hän oli hyvin kiusattu mies. Aapeli Saarisalo sanoo, Elias oli samojen kärsimysten alainen ihminen kuin me. Armahdettu syntinen saa rukoilla toisen puolesta, joka armoa etsi. Ehkä näillä päivillä joku veli, joka kaipaa juuri tällaista henkilökohtaista sielunhoitoa, saa tämän Raamatun sanan kautta rohkaisun liikkeelle lähtöön, saa Herralle kertoa asiansa, ne vaikeimmatkin asiat. Mä taian muuten kerrata kyllä itse, mä joskus tästä teemasta täällä puhunut, nyt muistin, mutta olkoon. Nimittäin kun on hyvä teksti, niin sitä voi vähän uudelleenkin puhua. Eikö se ole näin yleensä? Meiltähän loppuisi papeilta kaikki tekstit, jos ei saisi kuin kerran puhua samassa. Vai mitä Lassi? Leipä siinä loppuisi. Joo. Se juvalainen mies, en tiedä onko täällä veljen joukossa, sinä joka minulle kerran kerroit, että kun oli parannuksen paikalla Herra edessä, niin sinulla oli, niin en tiedä onko täällä, hänellä oli possuja kasvatettavana ja hän sitten otti kuvan siitä, että hänen parannuksensa teko, kun Jumalan sana ja laki oli omaan tuntoon tullut, oli sitä, että hän läävästä kantoi niitä pikkupossuja pois, mutta jätti emakon ruhon sinne läävään. Kun Jumalan sana tuli omaan tuntoon ja hän sai Herran armosta raahata emakon ulos läävästä, pikkupossujen tulo lakkasi siltä kohtaa. Hän tarkoitti oman tunnon asioita. Oli joku hiertävä asia, joka ei antanut rauhaa. Ja kun hän sai sielunhoitajalle tämän asian kertoa, niin siltä kohtaa tuli rauha. Olisiko tässä meille hyvä ohje ja rohkaisu, että emakkoa korvista vaan kiinni ja ulos talvipakkaseen vaikka. Pikkupossujen tulo siltä kohtaa lakkaa. Minulle se puhui tuo juvalaisen maanviljelijän esimerkki oikein väkevästi. Ei hävetä sitä, että mennään, otetaan kaveria hiasta kiinni ja sanotaan, että lähdetään juttelemaan ja puhellaan siinä taivaan isälle. Ja siinä sitten vaikka voi tehdä niin, että kertoa tämän sairaudenkin, ruumiin sairauden. Se voi olla myöskin henkistä laatua. Herralla saa yhdessä kertoa ja toinen julistaa synnin päästön Jeesuksen nimessä ja veressä. Vapauteni, ilo ja rauhaan asti anteeksi. Vaikkei siinä mitään tunne. Erikoisia humahduksia ja värinöitä ja sellaisia. Omistaa sen sanan ja hiljaisesti kiittää. Kiitos Jeesus, tämä asia on nyt sinulle tuotu. Ja siinä sitten rauhallisesti katselee, että tähän Herra sitten mukaan tekee. Ei päätä mitään, että minusta nyt tulee oikein mahtava todistaja ja sananjulistaja.
ei tee mitään päätöksiä kotiin menonkaan suhteen, että siellä nyt vaimo sitten ja lapset tapaavat aivan uuden isän, joka Raamattuopiston miesten päivillä on tullut sitten vähän niin kuin portaita pitkin päässyt korkeammalle ja vähän niin kuin sädekehä jo siellä kiepuu pään päällä. Ei tehdä sellaisia päätöksiä. Mutta yksi asia, joka on aina miesten päivillä hyvä päättää, on se, että kiitos Jeesus, että kun aamulla herään, niin saan sanoa, että armahda minua Jeesus kurjaa syntistä. Ja jos sellainen ihme tapahtuu tänään, että jollakin tavalla saan olla lähimmäiselle siunaukseksi, niin anna sen tapahtua. Kun ei jännitetä tässä asiassa, vaan heittäydytään Herran käsivarsille avuttomina, osaamattomina ja puhellaan Jeesukselle siinä, että Jeesus, tee sinä nyt tänä päivänä ihmeitä jälleen tässä. Minä niin kuin katselen vähän niin kuin sivusta vaan, kun sinä toi. Silloin se lepo valtaa sydämen ja levosta käsin saa olla liikkeellä. Se, että me jännitämme ja pinnistämme ja ponnistelemme, siitä tulee sellainen kireä uskonelämä ja se heijastuu myöskin käyttäytymisessä ulospäin. Mutta jos se lepo saa Kristuksen lahja vanhuskaudessa ja haavoissa kirkastua uudelleen ja uudelleen, saamme levosta käsin elämäämme elää. Ja voi tulla sellainen kiusaus, että kertookin Herrasta sitten jollekin. Joku oli tehnyt päätöksen, että hän ei sitten puhu Jeesuksesta mitään. Vai oliko se rukoilija, joka päätti, että kun ei rukouksesta mitään tule, niin kahteen viikkoon en sitten puhele mitään Herralle. Mitenkä ollakaan, niin jossakin välissä tuli tuo sujaus, että oi Herra Jeesus, lankeaminen tapahtui. Ja huomasikin, että eihän rukous olekaan minun työtä, vaan se oli Jumalan hengen vaikutusta sanan kautta ja kuiskausta tuonne sydämeen. Se ei olekaan enää omaa ponnistusta ja omaa työtä, vaan se annetaan lahjana, taivaan isän lahjana, kurjalle, avuttomalle, vapisevalle sydämelle. Heittäydytään veljet, heittäydytään sisaret Herran Jeesuksen jalkoihin, jospa sieltä vaipan tupsusta kiinni saataisiin. Kyllä ne vähän kattelee ne turvallisuusmiehet sitten siellä omissa seurakunnissakin joskus. Näitä, jotka tulee oikein elävää herätyksiä. Rupeaa heti tutkimaan, että missä turvallisuusketju on pettänyt. Nyt on jossakin pettäminen tapahtunut, mutta niitä aina on, jotka pääsee sieltä puikkelehtimaan välistä ja voimaa lähtee Herrasta. Siunausta. Kuulimme edellä Sakari Pöyhösen opetuksen.